päälle, ja kaikki näkee teidät, katsojat näkee ja tuomarit näkee teidät. Eli hiitti numero 2, Timur, Aleksei, Kaarlo ja Otto. Joo, tulkaa tosiaan tuohon alas, niin nähdään sitten, ketkä kaikki on tässä hiitissä. Jes, siihen kohtaan. Okei, siinä on koko nelikko paikalla. Kyllä, ai. Tästä tulee kova hiitti. Tsekkiä kukaan, kyllä tsekkiä. Ottakaa vähän aloituspaikka, niin nähdään rullat kakkosiittiä. Ja Timo. Kaarlo. Jes, onko kaveri missä? Hyvä Kaarlo. Oma rani vaan, kaikki menee hyvin. Ja heti kun haluttiin kroppaa vaan sisään. Okei, sieltä lähti. Jes, tyylikkästi vipillä otetaan. Siellä hypättiin mannin päälle, otetaan vähän. Kyllä, joo. Siellä haettiin fiiville, käännettiin siitä hurrikaneen. Parikymmentä sekkaa mennyt. Jes, sieltä satku vippi. Kyllä. Vielä hyvin aikaa kerkeen pari temppua tekee. Hyvää tekemistä tässä rallissa. Okei, menisikö? Ai, siellä kokeiltiin uudestaan sitä vielä. Kyllä. Ja siinä rupesi olemaan aika sitten. Ui, ja sitten lähti vielä kiipleen. Loistavaa! Jossa hyvä sijoitettiin kopari haltuun ja siitä tehtiin ilmaviitelukku ja fiilleen. Kyllä, kaiken näköistä. Oho, ja sieltä sisään. Kyllä, vipillä sisään. Kiitos Kaarlo.